Esihenkilö. Haluatko varmuutta vaikeisiin keskusteluihin? Haluatko johtaa muutoksia niin, että ne menee myös maaliin asti? Että sulla on taito houkutella ihmiset mukaan niin, että kaikkien aivot on käytössä? Entä pidätkö huolta myös omasta jaksamisesta? Että pysähdyt aika ajoin vetämään happea ja purat kertynyttä kuormaa. Sparrikumppani on johdon coach, jonka missiona on auttaa johtajia onnistumaan. Kun sinä onnistut, sparrikumppani onnistuu. Ja koska jokainen johtaja tarvitsee joukkonsa, tarjolla on myös tiimi- ja kehittämispäiviä, joissa yhdessä ammennetaan energiaa, ideoita ja oivalluksia. Jokainen toteutus on räätälöity kokonaisuus. Yhdessä todellakin on enemmän. Mitä jos tunnustelisit, miltä tuntuu lyöttäytyä yhteistyöhön sparrikumppanin kanssa? Soita, kirjoita tai varaa aika maksuttomasta Kokeile coachia -palvelusta. Lupaan, että kannattaa.